kisa. Nokian ulkomaalaisvahvistukset Ron Rutland ja Anthony Cade ovat kuin suora jatko nokialaisen koripalloilun tuhkimotarinalle. He got a deadly crossover. He can shoot. Whenever he shoot, you know it's going in. Like whenever I pass him the ball, if he shoot, I know it's going in. But he's a you know a strong force inside. Jani Hyytinen ajaa sisään, mutta ei voi, mutta heittää ohi, keidottaa levypallon. Jalka näyttää hyvin kestävän, kolmella yhtä vastaan. Hopkins syöttää ja Riihelä dokkaa pallon alaspäin koriin. Jarmo Nikulalla oli toivot. Niin se pitää usein aina vaihtoehto. Hyvä harhautus ja loistava kori. Sitä saa Nikula, joka on erittäin ponnistusvoimainen pelaaja. Löytää Liin. Joutaa Riihelä vie pallon ja nyt taitaa tulla sitten jälleen dokki ja tuleekin komea sellainen. Tuosta kotiyleisö innostuu. Kyllä. Rivejään. Vesseli kajaa hyvin sisään, mutta ei saa mitään tehokasta aikaiseksi. Rutland syöttää Cadelle ja jälleen dokki. Huimaa vauhtia kisanokialta. Vielä hieman suorituksia ensimmäiseltä puoliajalta. Ja tähän perään varmasti sopii tunnusmusiikkia, nimittäin kisanokian joukkueelle on, kuten niin monelle muullekin joukkueelle on tapana ollut, sävelletty myös oma tunnuskappala, joten kuunnellaan hetken matkaa seuraavaksi sitä. Kisanapsi pisteet Nokialle. Tulee vastaan mitä lie, ne jäävät heikommalle. Nappiheitot saattaa pallon vastustajan sukkaan. Huvennut on pelivilo jälleen täyteen kukkaan. Kisa! Kisa Nokia! Ei horju kisa Nokialta huipulla kun tuulee. Pojat painaa parastansa, faneista sen kuulee. Pisteet Nokialle. Tulee vastaan mitä lie, ne jäävät heikommalle. Jälleen nappiheitot painuu vastustajan sukkaan. Kukkestaa se peli ilo kauniimpaa saa kukkaan. Kisa! Kisa Nokia! Ei horju kisa Nokia!